Nämä on nyt testattu ja toimii. Erityinen ongelmakohta oli tämän vinssikotelon avaus, ja siinä oli hyvin kätketty ruuvi. Se oli naamioitu napiksi. Napin päällä oli hattu. Yksi ruuvi. Mutta ei mitenkään erityisen helposti huollettavaksi, tätä sanoisin. Sitten toinen ongelmakohta löytyy täältä keskeltä puomia. Tai tarkemmin ongelmakohta on langan pujoittaminen takaa. Jos tavoitteena on pujottaa lanka on irtonut tai katkennut tuolta vinssistä, niin se lanka pitää saada puomin läpi ja nivelen läpi ja sitten pylpyräpyörän ympäri. Niin tässä nivelen kohdalla on kapea aukko. Käytännössä, jos haluaa onnistua tehtävässä, se on semmoinen about sentin levyinen aukko, niin langan pujotus pitää aloittaa tästä nivelen kohdalta niin, että ensin toiseen suuntaan ja sitten toiseen suuntaan. Ja sitten tämä vinssi. Vinssi nyt ei näytä kauhean pahalta. Suhteellisen yksinkertainen. Siinä on ratas ja jousi ja useita prikkoja, yksi mutteri, mutta ne se järjestys, missä ne prikat, kolot, jouset, mutterit on, niin kannattaa, koska tämän joutuu purkamaan kokonaan, jos haluaa irroittaa kammen ja ottaa talteen järjestys, koska arvaamalla todennäköisesti ei saa samaan järjestyksen. Langan pujoitus. Luultavasti katkee vielä joskus uudestaankin. Niin joutuu ehkä pujottamaan uudestaankin. Tässä on toisella puolella laakerin reikä. Siitä mahtuu pujottamaan kammen naruineen. Ja näin tein. Tässä voi olla jotain mekaanisia salaisuuksia, mitä en tiedä, mutta siinä nyt oli tärkeä. Niin, ja sitten kun kokoaa, niin pujoitus pitää tehdä osittain koottuna sen takia, että tämän kauluksen läpi ei pysty pujottamaan koko puomia, kun tässä on näitä mokkuloita, niin kuin tämä kampi, ja sitten toisessa päässä
rullaa, jotka ovat niin leveitä, että ne eivät mahdu kauluksen läpi, niin sen takia tarvitsee osittain kasattuna tehdä tuo. Pujottaa toiselta puolelta toinen palikka ja toiselta puolelta toinen palikka. Mutta nyt alkuun